päästään. Viikon ensimmäinen ottelu pelaa Jyväskylässä ja toivotaan nimenomaan, että yleisöä tulee tänään paljon halliin. Että vaikka rajoitukset on päällä, niin huolehditaan niistä etäisyyksistä ja muista asioista, mutta se, että JYP haluaa tänään tarjota yleisölle sitä, että siellä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta totta kai me halutaan myös laatua ja ollaan valmiita tänään kamppailemaan, että se taisteluilme pitää olla meille ihan tapissa. No kyllähän tänään on kova kamppailu pelaaminen ja maaliedustajat korostuu molemmissa päissä, eli meidän pitää mennä katsomaan ihan loppuun asti ja pystyy tekemään semmoista maalinteon tukitoimintaa, eli maskipelaaminen on isossa roolissa ja sitten taas toi omanpä maaliedusta, niin vahvat boksaut pelaamiset pitää olla ja irtokiekot pitää meidän niistä voittaa ja päästä ykkösenä niihin, että me päästään kääntämään peliä sitten vahvasti. Joo, hyvillä fiiliksillä tänään taas päässyt tosi toimia. Pientä puussa on ollut tuossa liikenteessä ja se on nyt tapettu ja nyt vaan jatketaan siitä, mihin jäätiin. Tänään kova peli Pelsu vastasi kavereita siellä, niin pitää näyttää kaapipaikka. Severi Kotinen, hieno juttu tietysti, että jengiä tulisi paljon, että itse ainakin syty tosi paljon. Aina kun on paljon jengiä, niin tuntuu, että peli kulkee paremmin, että kyllä se vaikuttaa tosi paljon. Ja hienoa, että yhteistyökumppanit on saanut järkettyä tämmöisen, että turvallinen tapahtuma ja kaikki vaan kynnelle kykenevät niin paikalle, niin eikä me saa hyvä show aikaiseksi tänään ja pidetään hauskaa.